otan tänään Suomen hauskimman naisen Eija Vilppaan kesämökille. Ajo-ohje Eijalta. Käänny oikealle, kun näet punaisen ämpärin, jossa on mankka. Tällaista kesämökeillä juuri on. Ryteikköä ja kaislikkoa, joka huutaa raivaussahaa ja ihmistä, joka joutuu uhraamaan vapaapäivänsä pihatöihin. Ja juuri kun piha on kunnossa, kappas, loma onkin päättynyt. Onneksi täällä ei nyt voi tehdä mitään, vaan edessä on pari lokoisaa päivää takkatulen ääressä. Hei. Moikka! Tervetuloa! Moro! Moi! Ei kynnyksen yli. Hei! No niin, löysitkö hyvin? Löysin, kun olit tuommoisen maamerkin jättänyt. Niin, punainen ämpäri, vahva niin, merkki. Mankka ämpärissä. Niin, kun sä menossa kierrätykseen. Oli vaan vaikea tietää, että mikä se niistä kaikista on. Ai mankoista vai ämpäristä? Niin. No niin, sisään vaan. Ai, kiitos. Ilta vetimet. Totta kai. Kun sä tulit, kun mä olin oikeastaan tässä vähän niin kuin apulaista vailla. Että meillä on täällä aika paljon hommia, kun meidän pitää saada... Hommia. Niin, hommia. Mutta eikö tänne mökille tulla yleensä niinku rentoutuu? Joo, mutta sä rentoudut tässä samalla, kun sä teet hommia. Tää on just se juttu, mitä mä en tajua mökkeilyssä. Et kesämökille tullaan viettämään vapaa-aikaa ja lataamaan akkuja. Ole hyvä! Lataa harava! Niin. Mä tykkään hirveästi olla täällä niinku itekseni. Totta kai sä tykkäät, koska kaksi Suomen yleisintä naistenlehtiotsikkoa. Toinen on se, että vaikeudet ovat tehneet minusta vahvan, ja toinen on se, että minä saan luonnosta voimaa. Miksi sanot sen noin ivallisesti? Se on niin kliseinen juttu. Mutta onko se totta? On se totta. Niin, jos, kun sä oot kuitenkin Suomen tunnetuin naiskoomikko, jos sä olisit amerikkalainen naiskoomikko, niin me oltaisiin jossain ihanassa Beverly Hillsin sviitissä ja drinkit tuotaisiin, me oltaisiin uima-altaalla. Vielä sä nyt siihen, että sä et joutuisi haravoimaan? Ehkä siellä olisi niin. joku muu, joka haravoi. Niin. Mutta ei kato, tää homma ei lopukaan vielä tähän. Paljon mä saan tästä tunti nyt. Sä saat lämpimän halauksen ja saunaa ja ruokaa ja rauhaisan yöunen. Kun sä oot ollut ulkona mun kanssa koko päivä. Ja mitä sä voisit muuta toivoa kuin tämmöistä luontoelämää ja hyvää seuraa. Kyllä tää varmasti, uskoisin, että tää on sun elämässä yksi parhaita päiviä. Vai mitäs sanot? Joo, ehkä joo. Jaksatkohan sä kantaa ton? Jaksan. Mä voisin ottaa tähän sylillisen sit toisen. Ainakin melkein. Ootan mä tun kaveriksi, kun mä otan vaan täältä. Missä te asuitte sitten, kun sä... Tai silloin, kun sä olit pieni... mä oon kotosin? Niin. Kellokoskelta. Mä olin paljon töissä siellä niin. Sairaalassa silloin opiskeluaikana. Mä olin varmaan joku 5 kesää. Vielä teatterikorkeakoulussakin, kun mä opiskelin, niin mä olin siellä sairaalassa töissä. Ai. Opiskelurahoja hankkimassa. Pärjäät sen? Pärjää. Vahva Anna. Vahva. Kato, vahva tyttö. Vahva mä oon. Pääsee tänne toisenkin kerran töihin, kun on noin vahva tyttö. Ai, en mä jaksa kantaa. Eikö rupee topparotsi oleen kohta kuulla? Kyllä, meinaa rupee. Rupeeko oleen liikaa? No niin. Meillä on yleensä kato kesällä laituri niin kuin toisinpäin, mutta nyt kun on pantu talviteloille, niin herranen aika sun kenkät kastuu kuule. Jaa, ei kato. Hyppääksä tästä nyt? Sun pitäis panna kumisaappaa. Pääseksä siitä? Joo, pääsen. Pelästyikö? No pelästyin. Se on kumikäärme. Niin. Tuossa on, kato, tuolla kivellä on kai. Siinä on se, että kun sillä on poikaset, niin se on kauhean äreä. Ja kun sä meet uimaan tai hakee vettä, niin se niinku syöksyilee ja veneellä. Että se niinku tulee sille lähelle, eihän se niinku hyökkää, mutta se on epämiellyttävää. Joo. Se lokkii pelännöstä yhtään. Että se pitäisi olla ilme. Mä voin ottaa sen toisen. Sä voit ottaa. Sulle pitää vaihtaa kyllä toiset. Hankin tätä reissua varten nyt nämä tuulihousut. Onks tää on... tuulihousut? Oh. Hirveän tyyli! Nää on oikein tuulihousut. Eikö? Sä oot ensin palellut ja rämpinyt tuolla metsässä ja muuta, niin... Sit sä pääsit, kun sun kanssa täällä kahdestaan ollaan, niin... Sä... Joo, siis mähän alan silloin kalastaa ja metsästää paljain käsin. Niin. Ei ois mustakaan kyllä metsästäjäksi.
En mä raaskis. Missä ei ole niin hyviä löylyjä, tiiätsä, kun tässä saunassa, mun mielestä. Kaikki sanoo niitten omasta saunasta. Aina, tiedätkö sä, missään ei ole. Ja toinen samantyyppinen juttu on se, että kukaan ei ole, maista nyt tätä kotiviiniä. Tää on niin hyvä, että Alkossakaan ei ole näin hyvää. Valmis homma. Ei ole semmonen. Että joutuu oikein niin kuin 15 minuuttia odottaa, koska ei tajua sitä heti valmis hommaa, kun jollain. Et nyt kuka tulee niin kuin kotiin tällä, no niin, nyt heti, mä haluan nyt saunaa heti. Niin kuin nyt. Repi vaatteita niin kuin automatkalla. Automatkalla jo. Äkkiä se sauna päälle. Mä kestän sekuntia. Että tämä ei ole ihan sellainen. Vihto on jo niin kuin autossa tullessa.